Uskoa suomalaiset, että se on tullut. Se luki, että you have kindness by bla bla bla. Mä voin tappaa ton Junkenstein. Pip! Oi oi oi! Mä oon kaikki hutti sun takia. Kuole! Minä hoidan sen. Hoidin jo. No ei sit paljon puuta täällä videolla, kun me pelaillaan ja keskitytään pelaamiseen. Keskittyä. Niin. Pitää keskittyä niin kovasti. Niin. Koska meillä portilla on noin... Eihän sillä ole vähän HP:ta. Mä katsoin äsken, että sillä on... moi Reaper. Tappakaa se! Miks sä herätit sen unesta? Älä jaksaa, joku... Mä yrittää soittaa kotipuhelin, mutta minä menen vastaamaan mitä. Minulla on video kesken, minä voin mennä sinne. Ota tosta! No niin, kiitoksia. Niin mä ammunkin niitä. Niin vaan niitä, jotka on siellä ylhäällä. Joo. Niin, symmetraa. Mä oon myös toikini. Toiskini. Onko? Help! Sä ei mee! Oi! Mä otin vähän lämää. Oi! Oi, mulla on 76! Heitä se hiilijuttu siihen maahan! Hyviä se meni! Kerrankin meillä on 2 hiileriä, eka kerta. Eka kerta, kun mulla on pelattu näitä pelejä. Tää on mun 5. ultio. Monesko sunna? Mulla on 7. Niinkö? Niin kun sun... Ne tyypit tulee sun syliin, et sä voit tappaa ne ihan rauhassa. Sori. Ei. Ah! Help! Mä kyllä juoksen tänne piiloon. Joo, heippa! That's it! Kukaan ei oo tuolla. Tää on mun 8. ulti. Mä tapan ton. I will kill that. Mä tapan ton witchin. Mut silti ei lähe helttii. Tai suostu. Apua! Mä hiilon sua koko aikaa. Mä en voimakkailla hiilillä. Mä tarviin lisää. Ai niin, oho. Heltit tuli jo täyteen, ei tarvi enää. Tappakaa toi! Tappakaa.
kuolee! Aina! Kuoliks se? Heppa! That's it! Mä lähen, mä menen tänne piiloon. Noin. Mä osun siihen renkaaseen yhden kerran. Hello! Oh, nyt mä ryysään sinne kyllä. Ottakaa hiiliä! Tulkaa tänne hakee hiiliä. Oh no, 3 reaperia! Apua! Mitä? Sinne meni. Joo, sinne meni. Mä sanoin, että puolustakaa sitä ovea. Niin mä puolustinkin. Joo, etpä. Sä et keskittynyt siihen oveen puolustamiseen, vaan sä puolustit vaan sitä yhtä ovea. Aina kun ne tuli täältä vasemmalla, niin sä puolustit vaan sitä. Niinkö? Kuka sai? Onpa nyt ihme. No mitäs tässä nyt tapahtuu? Hei, kato. Sulla näkee niinku aina. Oho! Ja paino 2 nappia. Joo. Kamerasta loppuu kohta tilaa, joten... sitten... Mä luulen, että meidän tehdään video tähän. Joo. Kiitos kaikille, kun katsoitte. Jos tykkäsitte, jättää kanava tilaukseen ja painakaa sitä peukkua. Niin. Mikä se ikin onkaan. Mut niin. Joo, ja muistakaa hakata sitä tykkäysnappia. Niin, että teidän sormet murtuu, niin! Ja sit nähdään seuraavassa, me ei osaa, moikka!